Mitä? Mitä nyt täällä elät keskellä hyvää? Mitä on tuo? Perkele täällä mitään litkuja juua. Mitä? Helvet. Kamaloita mut aamunet perinteiden mukaan. Perkele, paljon tulee kelloa? Ei, hele! 4 mä oon yleensä aina mennyt lämmittää saunan. Nyt on aamusauna, nyt on kiinni. Perkele. Helvetti. No niin, ei muuta kuin peremmälle. Tuo on aamu 4 sauna. Kyllä, vähän ollaan aikataulussa jäljessä, mutta ei mitään muuta kuin tervetuloa. Mitä sauna olisi ilman kaljaa? No ei mitään. Ei muuta kuin päädä puuta vaan. Siitä. Että kun tekee hyvää. Aamu kun aloittaa tällä, niin kylää muuten lähtee. Meinasitko se siis lämmittää tämän saunan? Polttaako mun saunan pitäisi? Mitä helvettiä? Mitä sä nyt pitää? Helvettiä! Täällähän me saunotaan parhaimmillaan. Tälleen kun aloittaa aamu, niin voin kertoa, että on priimainen loppupäivä. Töiden tekemättömyys. Se on ehtaa puuhaa. Se ei tarvi mistään stressata. Kukaan ei tule valittaa, että teet väärin, kun en oo mitään tehnytkään. Oi morsian. Niin kun sä ööliä vetää kanssa, sehän on se mun ykkösharrastus, ne kulkee aika lailla käsi kädessä, joo kyllä. Noi avataas täältä on tämmönen, en tiedä ootteko sen verran kuin YouTube. Sinne kato, tää on hyvinkin yksinkertaista, mikä se sana oli nyt kun en muista. Niin töitten teko. Suosittelen kyllä tuolla ööliä, kannattaa niin. Töitten teko, ei muuta kuin perkkele näitä mihinkään lämpöön on, kun lämpö on se, kun saa alkoholia kehoon. Kiinnitetään lauteille runko. Turpa kiinni, sä teet sen ihan väärin. Nää tekee joku saunan ihan päin mitä? Ylä- ja alalauteen välinen ero on yleensä 45. Turpa kiinni, mulla oli ero silloin, kun vaimo lähti 3 vuotta sitten. Kiviseinään kiinnitys tehdään roppaamalla ja Se ei sanonut kiviseinä. Mikä kiviseinä, hä? Miksi sä on firman puhelinnumero? Täällähän on live! Kerran niin homma onnistui niin helposti. Nyt kuulostaa hyvältä videolta. Turpa kiinni. Kattokaa, kun se menee tuolla kaivin veturilla vetää. Kattokaa nyt siitä. Kaivin veturilla vetää. Se tee mitään. Mitä sä teit sinne? Ei lihaa noin pääsetä perkele, kun ei osaa. Nyt mä painutan oikeesti, ei pysty. Mä höppänä keppana. Mitä meikä nyt pois? Ei mä halua enää, ei kuvata saa. Te paitte, mitä te nyt ensin painukaa nyt helvetti. Mun kämpät olon. No, antakaa. Perkele. Odottaa tenkään. Hele. Meille. Nyt tää helvetti täältä niinku olis jo. Perkele. Nyt vain. Mikäs kansakunti ja herruus, mikä se oli? Ootappa nyt. Kerro, mikä sun? Niin kansaneläkelaitos taisi olla, kyllä. Kuka käy töissä vuonna 2025? Kyllä, homma on sipuli. Jos tekis vaikka jotain muuta, niin sit se, ei se kansaneläkelaitos maksais. Niin, kun ne huomaatte, olemme taas tässä. Meidän tuhon tuomitussa kellarin ovella. Juu, odotapa. Ota nopeasti termohuikan, antakaa hetki. Niin! Toi Koko! Viime kerrallahan yritettiin kyllä jo kovasti sieltä nähdä, mutta... Koko! Hei! Mulla on kaljaa sulle, hei! Nyt mulla on nopein valtameni haluaa näyttää tuon, hei! Tänne näin, tuut nyt! Oi Koko! Koko! Minä en sinua ikinä... Ui pan! Joo! Jotain nyt ja... Tonne pitää mennä. Koko! Olemme tulossa! Oi Koko! En viitti sinne päin. Anna hui! Se on jotenkin... Heti tulee kylmät väret. Se on Kaakan voimaan ilman ihmeellinen. Kaakan! Ei nyt kuule. Ei kun se on kyllä. Kaakan! No ei kyllä nyt. Ei näy. Kaakan! Hei kuule.